Nicer Dicer Plus on keksintö. Se on laadukas laite, joka on perseistä. Miksi taistelisin Saksan kun voittaa Nicer Dicer Plus laitteella jopa 11 eri tavalla? Nicer Dicer. Lisäksi ne ovat niin hyvän näköisiä, että Nicer Dicer laitetta on tähän mennessä myyty jopa 6 kappaletta ympäri maailman. Nicer Dicer Plus on leipälimpun kokoinen pieni ja paska laite. Laitteessa on monia erilaisia toimintoja. Käytännöllinen kansi on helppo laittaa kannen painikkeen avulla seksin tähteet on helppo poistaa siten, että puhdistus on lasten leikkiä. Nicer Dicer Plus laitteeseen sisältyy 6 ja keippat. Mun on pieni voit perse. Miksi paskaa?